Oikein mukavaa sunnuntaita kaikille ja tervetuloa mukaan seuraamaan perinteistä keilailun Ballmaster-turnausta, joka muuten tämä Talin keilahalli täyttää tänä vuonna 50 vuotta, eli perinteisestä paikasta on tosiaankin kyse. Koko viikko on hyvätasoista keilausta täällä nähty, vai mitä sanoo asiantuntija Pasi Uotila? No kyllä, Ballmaster-turnaus on aina kilpailu, jossa on todella kova taso, ja tänäkin vuonna ruotsalaisia tuli kymmenittäin, jonka lisäksi tuli Tšekin ja Ranskan maajoukkueet ja Suomen parhaimmisto, niin se takaa kyllä aina laadukkaan turnauksen. No nyt me päästään tämän turnauksen huipennukseen, välierät ja finaali edessä. Mitä odotat niiltä? No ne on yksittäisiä sarjoja, jolloin se enemmän korostuu se pelaajan yläpää. Totta kai myös säkäkin vaikuttaa vähän, kun on vaan 10 ruutua, mutta kaikki 4 pelaajaa, jotka meillä on mukana, niin on kyllä osoittanut jo aikaisemmin olemansa kovia pelureita, että voi tulla vaikka kuinka isoja sarjoja. No sano sinä, ketä nämä 4, ketä nyt tässä on, niin kenet sinä nostasit sieltä ennakkosuosikiksi? No tietysti Jesper Svenssonhan on jo voittanut ja niittänyt mainetta maailmalla, mutta Santtu Tahvanainen todella hyvin pelasi PBS, valittiin vuoden tulokkaaksi. Sitten on Nikola Pongoliini, viimekertainen voittaja. Ja Kim Bolleby voitti viime viikolla AIK-turnauksen, että eiköhän kaikki 4 ole niin kuin valmiita voittamaan tänäänkin. Minkälaisia sarjoja sä itse odotat tänään näkevässä? No se vähän vaikuttaa toi radanhoito aina, koska nuo TV-lamput kuivattaa rataa vähän eri tavalla, mitä ne on ollut just hoidon jälkeen sitten aikaisemmin. Et se voi tuoda jotain haasteita, mutta pelaajillahan on se kohtuullinen kuitenkin useamman minuutin harjoitusheitot. Niin sanotaan, että 2.30 varmaan pitää per sarja heittää, että voittaa vastustajan. Mites suuri todennäköisyys on sillä, että suomalainen voi voittaa tänään? Jos niitä on 4 pelaajaa, ne on suurin piirtein yhtä hyviä, niin eikö se ole 25%? Se oli hyvin laskettu, tuon matikan mäkiosa. Ei muuta kuin nyt sitten jännätään, että miten käy tässä loppukilpailussa. Tervetuloa vielä mukaan. Tervetuloa minunkin puolestani tänne Talin keilahalliin. 53. Ballmaster Open keilaturnaus on siis huipennusta vaille. Ja tässä näette sitten nuo välieräparit. Suomalainen Santtu Tahvanainen kohtaa ruotsalaisen Jesper Svenssonin. Ja sitten Ruotsista Kim Bolleby kohtaa sitten hallitsevan Ballmaster-voittajan viime tammikuulta Nikola Pongoliinin. Tasaiset, täysin ennalta merkkaamattomat parit. Niin tasaista heillä tuo peli on ollut. Ja tässä sitten rataolosuhde, johon Pasilla on hyvä näkemys. No joo, itsekin osallistuin tänä vuonna. Toki en ollut kauhean optimistinen, että pärjäisin. Ajattelin heittää vain yhden kerran, mutta selvisin jopa finaaliin. Mutta se, että mitä olosuhteista on sanottava, niin tämä on hyvin tyypillinen Ballmaster ratahoito-ohjelma. Hieman yli 40 jalkaa öljyä runsaasti yleensäkin tuossa radalla. Ja niin kuin tuossa alemmassa grafiikassa näkyy, niin se on epäsymmetrinen, että siinä pyritään just sitä oikean ja vasemman käden, kun toiselta puolelta, eli oikealta puolelta heitetään paljon enemmän, niin vähän tasoittamaan. Ja aika hyvin mä sanoisin, että se onnistui tänä vuonna, koska round robinissa oli 9 oikeakätistä ja 7 vasenkätistä, ja hallihan on tunnettu, että tämä on ehkä vähän vasemmalle kädelle parempi, niin kaikki on mennyt mun mielestä hyvin. Ja tässä valmistautuvat sitten ensimmäisen välierän kilpailijat vasemmalla puolella. 26-vuotias ylöjärveläinen Santtu Tahvanainen edustaa nykyisin lahtelaista B-seuraa. Valittiin viime vuonna Yhdysvaltain BBA-turnauksen vuoden tulokkaaksi. Aikamoinen meritti. Hänellä siis Suomen mestaruushopeamistalisti parin vuoden takaa ja kuuluu meidän ykkösheittäjimme. Ja tässä Jesper Svensson, mies, joka on kertaalleen voittanut tämän turnauksen 2013, voitti muuten Pasi Uotilan silloin. Ja hän on kaikkien aikojen nuorin Ballmaster-voittaja, oli silloin vasta 17-vuotias. Ja näitä pelaajia yhdistää se asia, että molemmat ovat valittu siis tällaiseksi vuoden tulokkaaksi Yhdysvalloissa. Toki Jesper Svensson 2015 ja sitten Santtu Tahvanainen 22. Ja sen jälkeen on kyllä Jesperille, eikö niitä ole yli 10 PBA-titteliä tainnut tulla? Kyllä. Maailman mestari parin vuoden takaa. Tahvanainen aloittaa hienosti. Joo, aivan mahtava, ja pallo luki just niin kuin kuuluukin. Hyvin pyöreä tuo loppu ja tehoja tietysti kaksikätisillä on, niin tommosen heiton just tähän halliin kannattaa heittää aina. Toki suurin piirtein kaikissa halleissa tosta kohdasta lähtee, mutta pallon liike oli hyvä. Avaus oli erinomainen. Santtu Tahvanaisella on tuo henkilökohtainen keskiarvo tämän kauden peleissä pikkusen alle 220. Kutakuinkin reilut 500 sarjaa hänellä on kaiken kaikkiaan takana.
Ja tässä sitten göteborgilainen Bergamon seuraa edustava Jesper Svensson. Hän on muuten Osku Palermaan seurakaveri. No sekin oli tuttua Jesperiä. Toi taitaa olla joku uretaanipallo. Mä en nyt tunnista, kun se on punaisen värinen, mutta veikkaisin ihan pallon liikkeestä sen on oltava. Ja sehän on se Jepen suosikkipallot, no uretaanit ja tuttu tuloskin, täydellinen kaato. Jesper Svensson on lempinimeltään Iceman. Hyvin sellainen jäyhän oloinen kaveri kaiken kaikkiaan. Ei paljon riehu tuolla radalla eikä juurikaan tuulettele. Mutta esimerkiksi kesän EM-kisoissa, kun oli sitten ne loppujuhlallisuudet, jutteli hänen kanssa paljon, että on kuitenkin siis ihan avoimin mielin. Tossa vaan nyt ei hötkyile tosiaan turhaan. Ja tyypilliseen tapaan, niin kuin kuuluukin tällaisessa kilpailussa, se aloitetaan niin, että heitetään aina 2 heittoa peräkanaa. Toki alussa niin se aloittaa heittää vain yhden jo. Ja nyt oli tuonne pikkasen vajaa, olisi voinut jotain jäädä, mutta niin kuin se vanha viisaus, niin yleensä taskusta lähtee paremmin kuin taskun vierestä. Niin ei voida sanoa, että oli onnekas kaato kuitenkaan. Ja 10 pinnaa siirtyi johtoon. Tässä heittävä Santtu Tahvanainen heittää nyt todella vajaan osuman. Joo, se karkas. Ja tässä on vähän niin kuin just tämä jännä juttu, että tämmöisellä pitemmällä hoidolla niin tuntuu, että olisiko sitten monissa halleissa, lähes kaikissa on sitten topografia tuolla lopussa, niin se menee sitten vielä normaalia enemmän vajaaksi, mikä tässä tapauksessa oli hyvä, niin ei jäänyt sitä 10 kaveriksi ja tuon pitäisi olla kyllä ihan rutiinipaikka, mutta meni pieleen joo. No round robin erät, jotka pelattiin 8 pelaajan voimin, niitä pelattiin 2 erässä. Santtu Tahvanainen voitti tuon B-erän ja siinä Nikola Bongolini oli toinen ja sitten tuossa A-erässä Kim Bolleby oli 1 ja tässä kohta heittävä Jesper Svensson oli 2 ja sitten näiden erien 1 kohtaa toisen erän 2 ja sitten toisin päin. Ja nehän oli molemmat lohkot oli jännät, kun katseltiin ennen tätä TV-finaalia, että molemmissa oli 3 pelaajaa, jotka eteni siihen viimeiselle ottelukierrokselle, oli sauma ja ihan viimeisiin ruutuihin asti oli lähes jännitystä. No se oli taas sen ensimmäisen ruudun kaltainen, ehkä vähän suorempi linja, mutta niin syvällä taskua kuin voi olla, että vain epäreiluus jättäisi tuosta jotain pystyyn. Komeasti 1-3 taskuun. Tosiaan kaiken kaikkiaan tuossa niin sanotussa round robin vaiheessa suomalaisia oli peräti 8 pelaajaa, joista vain sitten 1 selvisi tänne jatkoon. Että siinä mielessä suomalaisilla oli tuo round robin kierros pikkasen vaisu, olisi sinne voinut ja sen lisäksi ehkä toinenkin ja se nousta. Yhden meidän pari vuoden takaisin mestari Valarannan hyytyminen siitä kärkipaikalta, se oli yllättävä, mutta semmoistahan sattuu. Ja taas hieno. Tuossa just nähtiin, kun 4 vei ton 7 aika lailla kivasti tosta, että Jepen, niin kuin Jesperiä kutsutaan, niin reaktio oli taas todella hyvä. Santtu Tahvanainen oli rahtusen parempi. Svenssonia tuossa round robin vaiheessa heitti nuo sarjat 233 pisteen sarjakeskiarvolla, kun Svensson jäi 230. Sillä nyt ei suurta väliä ole, mutta sen rahtusen verran oli siinä vaiheessa parempia tuloksia. Niin, ja Jesperillä oli se muutama sarja siinä puolessa välissä. Tuli just semmoista vähän yli 200. Et näytti, että pääseekö edes mukaan, mutta yllättäen Kampe sitten sen mukaan. Mutta nyt on vakuuttavaa työtä Jesper Svenssonilla, mutta nyt sivalsi sen verran, että 7 jäi pystyyn. No joo, nyt siis toki heitto oli hyvä. Jäi vaan se kiertävä 10, että niin pienistä marginaaleista puhutaan, että mun mielestä pikkasen huonoa tuuria. Ymmärrän, miksi se jää, mutta ei heitossa ollut juurikaan mitään vikaa. Neloskeila siitä sukelsi tuon 7 niin, edestä. Kiertää sieltä, joo. Tarkka keskittyminen Svenssonilla tähän, niin kuin hän normaalistikin tekee. Muovipallolla heittää kukin kohtuun. Mikähänlaiset noi vauhtiradat on tossa, kun tosiaan aamulla, kun on tää
tosi matalapaineinen sää ollut, niin se ilman kosteus laskeutui tuonne radoille ja ne oli aika tökkäävät nuo vauhdit. Niin. Ja kun tässä monesti mä muistan vielä, kun siinä on semmoinen matto tuossa ratojen takana nyt. Missä niin, Tahvanainen juuri seisoo. Se tuo semmoista kitkaa, niin joillain pelaajilla on ollut tossa vielä ekstra vaikeuksia sen takia, että ei ole tahtonut saada kenkää luisumaan just optimaalisella tavalla. Se mattokato tuo semmoista hionta sähköä siinä. No joo. Hyvältä näytti kuitenkin, katsoin juuri Tahvanaisen jalan liukua ja ei ongelmia. Ei ollut ja vähän rajusti koukkasi toi loppu, että se näytti mun mielestä metriä ennen, että se on parempi. Pikkasen tuli, että 9 olisi voinut jäädä, mutta ei niin kuin tällä hetkellä ei vielä, vaikka ero on siis Jesperille 9 pinnaa, niin ihan turha arvailla kumpi voittaa. Veikkaisin, että ei mene montaa heittoa ohi taskun. Tahvanainen jo sen Yhdysvaltain menestyksen myötä on vakiinnuttanut paikkansa myös tällaisen tiettyjen pallojen edustajana ja sitä kautta vähän tienestiäkin. Joo, Motive Bowlingin ihan tehdaspelaaja suoraan sieltä Jenkeistä ja nyt siirtyi muuten 1 pinnan johtoakin. Ja se, että sä oot tehdaspelaaja, niin siinä voisin kuvitella, että se on aika lailla rajoittamaton määrä palloja, plus saattaa olla jotain menestysbonuksia, että kun olet PBA tai Euroopan tourin kisoissa, niin niistä saa jotain ja niin päin pois. Ja hänellä on myös tämä sormituttien joku tällainen sponsorisopimus, mitä käytetään noissa niin turbo tai vaissi, jompikumpi. Mä en mielestäni turbo. No niin, joo. Ja sitten Jesper Svensson tässä vihreässä paidassa ja toki Ruotsin värejä siellä hihassa. No siinä ei voi oikeastaan jäädä mitään muuta kuin Imu 9 ja se on surkea tuuri. Että hyvä heitto. Erittäin hyvin heittävät molemmat. Ja ei näytä menevän kyllä ihan helposti tasku ohi kummallakaan. Että Santulla saattoi olla se 1, kun meni vähän ohi, niin ainoa suonenveto tähän sarjaan. Ja sitten Svensson, joka täällä viime kesäkuun alussa Euroopan mestaruuskisoissa voitti tuon All-eventin, eli sen, missä lasketaan kaikkien pelien pisteet yhteen, jossa Tomas Käyhkö oli sitten 2. Ja oliko pari kilpailukultaa vai mitä nyt tulikaan? Mutta... Joo, pari kilpailu James Blumgrenin kanssa. Kyllä. Ja sitten triossa tuli pronssia, eli ihan... No se oli tiukka linja. No, sinne se 9 sitten jäi. Ei, 6. Anteeksi, 6, mutta kuitenkin sinne kulmaan. Ja Spektostakin näkee, että se oli sen 1,5 rimaa koko linja ylempää ja voi joskus tostakin säkällä tulla niin kutsusti 6 syliin, mutta mun mielestä oli ihan oikein, että jäi. No ei se niin hyvä Ei ollut niin hyvä heitto missään tapauksessa. Tilanne pysyy edelleenkin tiukkana Santtu Tahvanaisen ja Jesper Svenssonin välillä, kun vielä on reilusti niin sanottuja ruutuja tässä vielä herroilla pelaamatta. Plus sitten Santulla on toi vasen rata ollut, ne kaikki 3 heittoa on siinä ollut niin hyviä kaatoja. Ja viimeisin eksillä tuli taas siinä, että nyt se on kriittinen tämä 3-1, kun se eka meni huti ja se toinen kaato se vähän enemmän kääntyi, että jos tästä saa, niin veikkaa, että tekee myös 30 ja sitten onkin jo aika tukeva ote tähän matsiin. Ja sitten on Tahvanaisen vuoro. Pientä mentaaliharjoitusta ja ajatusta juttelee itsekseen siinä Jesper Svensson. Eikö Jesper ollut muuten viime vuonnakin TV:ssä, mutta hävisi väliä. Ei, kun Pontus Andersson. Niin se oli finaalissa, niin, mutta eikö Jesper ollut myös siis tässä ja hävisi sitten? Nyt oli ihan surkea, meni täysin sisäkautta, eli missäs vasemmalle, mutta hyvällä säkällä jäi helppo paikattava pelkkä 3. Mutta voidaan tästä jo 3 heittoa molemmilla radoilla niin arvioida, että Santtu ei luota tähän 3-1, mutta 30 on selvää kauraa sille jo. Joo, se on hyvin hanskassa. Ja Jesperin kohdalla taas musta tuntuu, että ei kummassakaan ole mitään ihmeellisyyksiä, että se vaan äskeinen heitto oli vähän huono siinä 30. Ja niin paiskaa Santtu Tahvanainen pallon keskelle keilaa ja sille ei jätetty minkäänlaisia mahdollisuuksia. Ja nyt se on täsmälleen tasan. Ja molemmilla on vielä paikkoni alla siellä. Tässä muuten alarivissä kuvaruudussa oikealla viimeistä edellinen mies, joka pitää käsiään ristissä rinnalla, on
Parker Bone, kolmonen USA-laiskeilaaja, joka on voittanut tämän turnauksen vuonna 2016. Joo, ja PBAn Hall of Famein jäsen ja titteleitä yli 30. Ihan legendatason pelaaja. Kyllä. Ja taas täydellinen. 4 ihan. Se yksi oli vähän suorempi siinä, mutta sekin meni tonne syvälle taskuun. Siinä on kova luotto tuohon vasempaan rataan nyt. Mutta Santun kohdalla se mikä on tässä, itse asiassa se voi olla aika ratkaiseva kymppiruutu on tuolla oikeanpuolimaisella. Joo, se pitää tässä myös huomioida. Jo Parker Bone, olisiko se ollut 2013 tai jotain? 16 voitti. 2016, joo. Niin se oli Mikaa vastaan finaalissa, joo, ja joo. sitten myöhemmin voitti jo. Kun Koivuniemi on eniten näitä Ballmaster-voittoja urallaan saavuttanut peräti 4. Joo. Kiertävä seiska jäi. Nyt oli tosi hyvä heitto taas, mutta... Tuossa nähdään se pallon kulku myös siellä patterissa, miten se, kun se on vähän ohut, niin sitten se oikaisee sieltä. Niin, ja tuossa nyt niin kuin voidaan se, Näin. että oliko se, että se olisi väistänyt vähän enemmän seiskaa, olisi lähtenyt, tai sitten väistänyt vähän vähemmän, niin se olisi lähtenyt, että... Kun nuo keilat voi sinkoilla miljardi eri tavalla tuolla patterissa. Tai keila pöydällä oikeammin sanottuna. Ja jälleen tuo Stormin ihan niin sanottu muovipallo, millä hän kutakuinkin aika kohti heittää. Joskus muistan, PBAssa oli monilla pelaajilla oli joku nimikkosponsori ja siellä oli kaiken maailman. Mikalla taas esimerkiksi ollut Geico, semmoinen sininen pallo ja oli vaikka mitä eri brändejä. Ja tietysti pelaajat sai sitten siitä varmasti jonkunnäköisiä insentiivejä niistäkin sopimuksista. Niin kuin tuli puhuttua Parker Bonesta ja hänen poikansa istuu hänen vieressään, joka on sitten kasvamassa. Ja isä opettaa täällä ulkomailla tätä pelaamista. Joo, myös. en tiedä kuinka vanha hän on. Oli hieno heittonen, mutta tietysti varmasti sen verran vielä kokematon, että oli vähän vaisua se menestys täällä. Mutta sitten Jesper Svensson. No siinä ei ollut Jesperi tyytyväinen, eikä se ollutkaan hyvä, mutta saattoi olla, että se lähti vähän enemmän eteenpäin pyörimään, jolloin se ei koukannut siellä lopussa niin paljon ja yllättäen jopa munkin mielestä pysyi tuossa toki vahvassa taskussa, mutta olisin kuvitellut siinä, että se olisi mennyt vielä paksummaksi. No pikkasen toi 8 keila siellä aavistuksen hankalasti, mutta lähti kuitenkin. Kyllä, no aina tietysti tuosta kohdasta voi tulla kaato, mutta ei ollut tyytyväinen heittoonsa mun mielestä, eikä se niin hyvä ollutkaan. Tulos oli toki. Ja niin on Tahvanaisen vuoro vastata. Ollaan siis 8 ruudussa jo. Tää on se vaikeampi. Joo, ei luota yhtään tuohon rataan. Ja paksuksi törrähtää se. Onko se? Joo. Ei nyt ihan rimalla 20, mutta rimalla 19 tuo osumakohta. Ja kun se pitäisi olla 17, niin silloin se on paksu. Joo, ja toi 360, no ainakaan itse kauhean suuri fani tolle kuviolle, että se ei ole niitä helpoimpia. Ja voisin kuvitella ehkä vielä tässä tilanteessa, kun on Ballmasteri telkkari, niin se on vähän vielä kauempana ne keilat. Mutta tosi hyvin veti, varma paikka. Ja just siihen paikkaan, joo, mihin ilman muuta, joo. Tuo ryhmä pitää paikkaa tuohon 3-6 kuppiin ja siitä se 10 lähtee, että helähtää. Mutta nyt on Jepellä, just kun silloin kaato 8 alla, niin se on Jepellä omissa käsissä ja ei todellakaan ole se, mitä jo äsken spekuloitiin, se, että Santulla 10 ruutu tolle radalle, niin ei ole hyvä tilanne. Ei hänen kannaltaan. Se on totta. Melkein voisin sanoa, että tämä on ihan pakko olla. No siellä näette pisteet, Tahvanainen 239, Svensson 248. Joo, kaikki 5 kaatoa tossa, pysyy pinnan edellä, mutta voi olla, että seuraavan kerran kun Santtu tulee heittämään, niin ei ole enää saumaa. Koska Jesper tekemällä nyt 3 kaatoa, niin sulkee jo Santun pois peleistä. Kyllä, siinä sulkeutuu ylöjärveläisen tie loppuotteluun. Mutta ei sekään nyt ole kyllä kirkossa kuulutettu, että Jesper ne 3 tekee. Tyynesti tämä pörrö, molemmat on tämmöisen mukavan pörrön rakentaneet tai teettäneet. Ihan hiuksiin. mukavasti muuten yleisöä tässä nyt. Yleisö on kaiken kaikkiaan Joo, ollut tämän vuodessa Ballmaster-turnauksessa erittäin hyvin. Keilailu on saanut myönteistä pöhinää tässä
viime vuoden loppupuolella ihan mukavasti ja siitä lähtee nyt. Nyt oli Jesper Svenssonilla oikein tuurien tuuri. No se oli säkä, että se lähti se 8. Se, että taas 6-8 vähän paksusta kun jää, niin sekin on huono tuuri, mutta selvästi toi linja meni taas pari rimaa suorempaa mitä halusi, että kaatokin olisi ollut kyllä uskomaton tuuri. Joo. Sanotaan, että 9 paikka on ehkä tosta heitosta semmoinen ansaittu ja nyt tähän homma taas siirtyi Santun käsiin. Ei tässä tämmöiset mestarimiehet, niin puhuit tuossa aikaisemmin Jesper Svenssonin titteleistä, niitä BBA-titteleitä on peräti 11. No sitä mä muistin, että oli 2-numeroinen summa ja siinä oli joku ne Hall of Fame-säännötkin, että pitääkö olla voittanut joku majori ja sitten vähintään 10 titteliä, että sua voidaan harkita tai jotain, mutta uskoisin, että sitten aikanaan kun hän lopettaa pelit, niin on aika lähellä kyllä sitä valintaa. Ja Mika Koivuniemihän on valittu sinne Kyllä. varmaan jo 10 vuotta sitten tai ehkä enemmänkin. Haluaako uuden? Ei, pallo taisi jäädä, joo. Pallo, joo, kyllä jäi. Joo. Tosiaan Jesper Svensson edustaa tätä göteborgilaista Partillen kaupunginosassa olevaa Bergamon seuraa. Tässä se puhutut Parker Boone tuossa keskellä ja oikealla hänen poikansa. Tätä vasemmanpuolista en kyllä tunnista. En mäkään joo. Mutta Parkeri tosiaan tänä vuonna täyttää jo 60. Että Joo, on kyllä pitänyt itsensä hyvässä kunnossa, että se heitto ulospäin on samannäköinen, että ehkä vaan pisteet on vähän vähäisemmät nykyään. Ja Parker Boone oli tuota Desperado-erässä, josta 3 parasta meni jatkopeliin, ne oli todella lähellä. Mun mielestä vajat 10 pistettä erotti hänet siitä, mutta ei vaan riittänyt paukut. Heitti kuitenkin yli 230 siihen. Niin se olisiko ollut 239 se viimeinen, jolla pääsi. Kyllä. Ja sitten Jesper Svensson. Nyt näyttäisi hyvältä. No se oli itse asiassa sopiva vajaa. Tosta jos jäisi, niin se olisi huono tuuri. Mutta sai sen menemään hyvin tuon heiton läpi, eikä ollut semmoista niin kuin vähän varovaista asettelua, mitä ne muutamat huonot oli. Ja nyt tuolla kaadolla, jos hän tekee esimerkiksi paikon, niin vähintään Santun pitäisi tehdä paikko kaato jo voittaakseen. Ja sille vaikealle radalle niin Santulle jää nyt ehdottomasti niin kuin kova paikka, mutta omissa käsissä on toki. Kyllä. Eturivissä tässä nähdään muitakin näitä keilailuvaikuttajia. Olli Hossi, Keilailuliiton puheenjohtaja, kunniapuheenjohtaja Harri Järvinen ja Keilailuliiton toiminnanjohtaja Sami Järvilä siellä. Sitten toi reunimainen taitaa olla se Valgeir, Joo, islantilainen niin kuin Euroopan keilonliiton jotain tyyppejä. Joo. Nyt on suorempi linja, mutta keilot ei todellakaan tykännyt tosta. Ihan hemputin hyvä voisi sanoa toi reaktio. 4 vei just niin kuin pitää 7. Täällä Talissahan järjestetään ensi elokuun puolessa välissä aivan uusi turnaus ja tämä islantilainen niin, Euroopan tuuri ja tämä Valgeir on ollut juuri sen takia täällä ja antanut hyväksyntänsä, että tämmöinen turnaus voidaan täällä pitää. Ja se on vähän alemman kategorian, että Bolmaster kun on sitä kaikkein korkeinta, niin se on sitten sen seuraava, mutta mun mielestä Virtasen Kaitsu Bowling Oyn toimitusjohtaja sanoi, että kuitenkin palkintosumma on jossain 40 000 kieppeillä, että olisi se aika iso kuitenkin. Joo. Tässä voittaja saa 10 000. Palkintosumma on, koko rahapotti on yli 60 000, mitä täällä jaetaan rahaa. Mutta sitten Jesper Svensson, viimeinen heitto. Tärkeä on, koska no nyt tuli ihan säkällä toi, mutta just tolla kaadolla Jesperi pakottaa ton Santun tekemään 2 kaatoa voittoon. Kaato 9 paikka, niin meillä on tasuri ja en muista oliko tässä yhden heiton rolloffeja. Taitaa olla, jos tulee tasapeliä. Mutta 2 kaatoa Santulle pitää tulla voittoon. Jos tämä ensimmäinen jättää yhdenkin keilan pystyyn, niin se tietää sitä, että Santtu Tahvanainen jää tässä kilpailussa jaetulle 3. sijalle. Huolellinen keskittyminen ja nyt todella tarvitaan kaatoa. Ei se oli siinä. Niin, se meni näki heti, ettei ole sinne menossa. Niin sanottu nokkausuma. Niin se näit heti, kun se kolahti tuohon radan pintaan. Joo, ei, se linjan näki, ettei tule menemään taskuun.
selkeästi nappasi sitten kiinni tuolla hännässä. Ja komea paikko kuitenkin. No joo. Ei varmaan Santtua hirveästi lohduta. Ei, mutta noin keilailusuorituksena. Niin... Mutta tässä kyllä nähdään just mikä tämmöinen amerikkalaisessa peliformaatissa, että toinen rata on niin helppo kuin vaan voi olla. Itseluottamus on korkealla ja toisella, en tiedä sitten, mä en seurannut niitä harjoitusheittoja niin paljon, että tuliko se siellä jo se epävarmuus siihen, mutta ei tullut kuin yksi tasku osumaan ja kaikki muut meni ihan pieleen. 228-218 päättyy tämä ensimmäinen välierä ja se päättyy ruotsalaisen Jesper Svenssonin voittoon. Ei saatu suomalaisvoittajaa sitten. Suomalaisvoittajat viimeisen 10 vuoden aikana, ne on aika vähissä. Niitä ei ole kuin 3, Valaranta pari vuotta sitten, Jehkinen 19 ja Mika Koivuniemi 14. Joo, ja kun se silloin aikanaanhan, milloinhan se 90-luvulla joku Tuure tai joku, Torgersen. niin olisiko se oli, sitten sen jälkeen tuli aina suomalainen. Joo. Ja vaikka täällä oli paljon ulkomaalaisia, niin silti aina suomalainen voitto. Mutta sitten kun se taika murtu, niin onkin melkein ollut vaan pelkkiä ulkomaalaisia. Joo, silloin kun Olli Tiainen voitti 97 Tuure Turgersenin jälkeen, niin sen jälkeen sitten oli tosi pitkä. Ja vasta 2012 Bill O'Neill. Niistä mä muistin, että aina tuli suomalaisvoittaja. No siellä oli Uotilakin useamman kerran. No, mulla oli kyllä hyvä tuuri, voitin 3 kertaa 10 vuoden aikana, tai 9 vuoden aikana. Joo. En tiedä mikä nyt tässä, jos spekuloi vähän vielä tuota seuraavaa peliä, niin mennään siihen kohta, mutta tässä nähdään näitä ratkaisuheittoja, millä tämä kisa ratkesi. Vasemmanpuoleisella radalla tämän pörröpään heitot olivat tehokkaita, mutta oikeanpuoleisilla sitten vaikeuksissa. yksi kaatu. Santtu Tahvanainen, mitäs mieltä tuosta välieräsuorituksesta itse tänään? No, hyvä mielihän tuosta jäi, että pääsi ekaa kertaa tänne TVC, mutta kyllähän tuo jäi harmittamaan, että vähän tuli huonoa suorittamista itseltä, niin se ei riittänyt jatkoa tästä näin. Että vähän mixed feelings. No, mistä sä itse luulet, että jo tuli vähän tämmöistä huonompaa suoritusta tähän väliin? Kyllä mä veikkaan, että se menee ihan, että vaikka on telkkarissa ennenkin ollut ja ajattelin, että siitä ei tule sellaisia ylimääräisiä paineita, mutta nyt kyllä tuntui sellaiselta ihan ekstra paineilta edellisiin verrattuna. Et mä uskon, että se vaikutti tosi paljon tekemiseen. Mites toi rata, millainen se oli? Kyllä mä sanoisin, että rata oli aika samantyyppinen kuin se on ollut tuossa koko alkukilpailun ajan. Ja mullahan on ollut vaikeuksia just tässä alkuvaiheessa. Et se ei ollut ihan hyvä mätsi, mutta ei sitä voi selitykseksi laittaa. Et kyllä se menee omaa piikkiin. No, tämä on jännä juttu, tämä TV-radalla hermoilu sillä tavalla. Siitä pääsee eroon, kun pelaa tarpeeksi hyvin ja riittävän usein TVC esiintyy. Eli siitä tavoitetaan. Kyllä, että sehän on nyt. Mä lähden parin viikon päästä alkaa meillä Amerikassa ammattitouri, että lähtee sinne niin. Ja siellä jos pääsisi uudestaan telkkareihin, niin sehän on sitten näihin aina erittäin hyvä valmistautuminen. No niin, onnea siihen koitokseen. Kiitos. Kiitos. Ei syyttänyt, että 3-1 olisi ollut hänelle vaikeampi. No jännä, ettei kommentoinut mitään, kun 5 hyvää kaatoa ja toisella ei mitään. Niin. No ehkä ei kokenut tarvetta sanoa siitä mitään. Joo, nyt, vaikka ja mitä silloin väliä, vaikka olisi sanonut sun toista tulostaulua ei valehtele, siinä ei tullut kaatoa ja siksi tuli turpaan. Kyllä. Ja täällä valmistautuvat ja harjoitusheittoja heittelevät sitten seuraava välieräpari, jossa kohtaavat italialainen Nicola Bongolini, eli viimevuotinen Ballmaster-voittaja. Voitti silloin ruotsalaisen Pontus Anderssonin tässä
tässä finaalissa ja sitten hänen vastustajana on ruotsalainen, tai voidaan sanoa ruotsalais-taimaalainen Kim Bolleby. Pongoliini on Tarmasta kotoisin oleva 28-vuotias keilaaja. Oli myös Italian joukkueessa viime kesänä täällä ja voitti Triossa, eikö voittanut? Joo, ja on voittanut 2 kertaa triossa vuonna 19 sekä viime vuonna Euroopan mestaruuden, mutta sitten Italian joukkue taipui vähän yllättäen Hollannille finaalissa. Niin, siinä se oli huonotasoinen peli. Kyllä, ei kukaan saanut mitään. Ja olisiko Hollannilla, että niillä kävi vaan vähän parempi tuuri, että se oli se ratkaiseva. Ylipuolen kaatoja ja tämmöisiä. Hyvin muistat. Tuossa muuten Pongoliinista, niin sen verran mä sitä, kun ne harjoitteli tässä ennen tätä TV-lähetystä kattelin, niin sillä meni kyllä koko ajan ylipuolelle. Niin mielenkiintoista nähdä, että saako hän 3-1 niin kuin yhtään kontrollia. Niin. Heitothan on kuitenkin vähän erilaiset Pongoliinilla ja Santulla. Pallon pyörimisasento ei ole todellakaan samanlainen, mutta se jää nähtäväksi, että onko hänellä ongelmaa. Tuossa esimerkiksi nyt harjoitusheitto, no vahvasti koukkas, mutta hyvän näköinenhän se oli se liike. Pongoliini tosiaan on ollut Italian maajoukkueessa 7 vuotta ja nousi silloin 2015 maajoukkueeseen ja siitä lähtien ollut heidän kantavia voimiaan Antonio Fiorentinan ja Eric Davolion kanssa. Ja se porukkahan voitti maailmanmestaruuden vuonna 2018. Joo, siis se on tosi laadukas se niiden edustusjoukkojen nykyään ja ne taitaa olla ihan niin kuin hyviä kavereita keskenäänkin sillä lailla, että saa siitäkin vielä vähän lisää voimaa siihen pelaamiseen. No, toden totta. Laadukkaita pelaajia. No, siinä itse asiassa harjoitusheitto meni paksukset. Ja Pongoliini muuten heitti täällä tuossa round robin vaiheessa yhden 300. Se oli hänen urallaan 20. Ja täällä kun pelataan vielä tämän finaalien jälkeen sellainen 300 heittäneiden kesken kisa, niin hän pääsi siihen. Joonas Jehkinen voitti sen ensimmäisen ihan reilu viikko sitten. Sai ja sai siitä 2 joo. tonnia. Ja sitten Santtu Tahvanainen heitti tuossa tänään. Molemmat päivällä. jo, Santtu ja Pongoliini heitti tänään ja he 3 uusia sitten 3 000 eurosta yhden heiton kisana. Jos Jehkinen se voittaa, niin hän kuittaa 5 tonnia. Mikä on, kun kakkospalkinto on 6 000, niin se on melkein kakkospalkinnon verran. Ja sittenhän Joonas kuitenkin sai päästyään tälle päivälle jo 600, että lähes olisi kakkossijan veroiset rahat. Mutta nyt on jo 3 tonnia tai 2 tonninen tienattu sieltä 300 kisasta. Ja tuon yli 250 kisaa, mikä täällä heitetään lauantai-illan niin kuin viihteeksi. Perjantai-illan viihteeksi, sen heitti ja voitti Juho Rissanen, nappasi siitä tonnin. Mutta nyt mennään tähän kilpailuun. Välierään Nicola Pongoliini ja Kim Bolleby. Pongoliini aloittaa heittämällä 9 pois. Vähän tommonen väsähtänyt kymppi, oikas turhan paljon se pallo ja ei ollut enää energiaa siellä. Ja tässä on nyt mielenkiintoista seurata just, että millainen se oikea rata on Pongoliinille, koska Pongoliinikin heittää kymppiruudun nyt sillä puolella. Joo, se lähti tuosta. Ei kutonen niin kuin kiersi tuon Niin, tai toi oli semmoinen niin kuin weak 10, eli se oli löysä. Kun taas Jesperillähän ne meni oikein rajulla voimalla, kiersin sen 7, mutta tuo oli vähän läts. Paikka kuitenkin ei tuota vaikeuksia. Tuo kymppikeilan paikkaan mennä ei välttämättä ole niitä helpompia, mutta näille ammattimiehille ne on aivan niin sanotusti piece of cake. Harjoitusheitoissa kattelin, että Bolleby heitti tätä oikeaa rataa eri pallolla kuin vasenta, niin katsotaan lähteekö jatkamaan sillä idealla myös itse peli. Bolleby on myös Bergamonin seuran jäsen ja asuu siinä Göteborgin kupeessa Partillessa. Eli tässä voi tulla, että tässä seurakaverukset voi kohtaa loppuottelussa, koska Jesper Svensson nimenomaan on siellä. Ja tästä Bollebystä vielä sen verran, että hän on Osku Palermaan pelikaveri, kun he heittävät sitä Ruotsin liigaa. Niin sä kerroit. Joo. Nyt oli tosi hyvä alku. Tämä näyttäisi siltä, että ottaa saman pallon myös tuolle toiselle radalle. Että se oli vaan sitten se harjoitusheittojen kokeiluja. Kim Bolleby oli mun henkilökohtainen suosikki, kun turnaus käynnistettiin. Ja perustin se sillä, että hän tosiaan oli siellä AIK-turnauksessa 1 viikko sitten, mutta hän voitti myös Singapore Openin
tuolla Singaporessa joulukuussa ja se on niin kova turnaus, kun tiedetään aasialainen keilailutaso on. Hyvä vajaa osuma. Huono säkä olisi ollut, jos tosta olisi jotain jäänyt ja 10 pinnan johto. Kim Bollebyn isä muuten, Ulf Bolleby, oli Ruotsin maajoukkueessa silloin, kun vuonna 1987 pelattiin täällä miesten MM-kilpailu. Joo. Ja taisi olla jossain, itse asiassa oli väkisinkin, kun Ruotsi taisi voittaa silloin ihan muutamilla pisteillä Suomen 5-miehisjoukkueessa, niin Ulf oli osa sitä joukkuetta. Ja Kim Bollebyn äiti on siis thaimaalainen. Ja Bollebyhän oli voittamassa viime vuonna sitä 250 ekstraa. Okei, tota mä en tiedä. Joo. Kun ei näy missään tuolla nettisivuilla. Voitti Tony Rannan siinä. No, ylipuolelta tuli, ettei se nyt taida Pongoliinilla kautta oikea rata ihan herkkua olla. Nyt alkaa olla sellainen tutina, että tässä voi olla, että nähdään ruotsalaisfinaali. Ja vasureiden finaali. Niin sekin vielä. Aika yllättävää. No se, joo. Tässä on, kun arvon katselijat, niin tässä oli aikamoinen osa sarkasmia tässä. No se on vaan ollut viime vuosina, eikä siinä mitään. Joo. Hyviä keilaajiahan nämä on. Ilman muuta, joo. Se on toden totta. Tuon väkisin oltava, vaikka ei Santtusin haastattelussa maininnut mitään, niin harjoitusheitot meni Pongoliinilla tuossa 3-1 tonne ja nyt eka heittokin, niin ei ole kiva rata. No, Bolleby aloitti siis tuplalla ja nyt Pongoliini paikolla ja kaadolla. Ja nyt hän on jälleen tässä radalla 30. Ja siinä se menee taskuun. Että ja juuri siltä rimalta, miltä pitääkin, eli rimalta 17. niin, tämä on jo ihan riittävä otanta tilastollisesti, että onhan ton oltava ihan kiva rata ja oikein on vaikea. Ei se ole mahdollista, että nämä aina epäonnistuisi toisella ja toisella onnistuisi. Ei vaan ole. Joo. Tämä perustuu todennäköisyyteen. Ja Pongoliinillä 10 ruutu sille oikealle radalle. Sama kuin Santun kohtalo äsken. Ja sitten näin valmistautuu 31-vuotias ruotsalainen Kim Bolleby kolmannen ruudun. Ai, se vähän se seiska nikotteli, mutta lähti. Näytti vähän kevyeltä se irrotus. Kimihän ei yritä hirveästi laittaa tuohon, vaan pitää hyvin just kättä takana ja tavallaan pyörittää sen pallon tonne, mutta pikkasen ehkä lähti kevyenä ja voi sanoa, että oli jopa onnekas, että se seiska lähti tosta. Niin kuin nelonen oli lentänyt jo ränniin ja sieltä kimposi takaisin. Aika lötsö oli toi, mutta kaato kuin kaato. Ja niin kuin sanoin jo äsken, taskusta on parempi sauma saada kaato kuin sen vierestä. Niin sanotulla triplalla Bolleby on siis aloittanut tämän toisen välierän, kun ensimmäisessä välierässä siis Jesper Svensson voitti Santtu Tahvanaisen. Se lähti mun mielestä paremmin kädestä, mutta koska hän heittää vähän kevyttä kuitenkin kokonaisuutena, noita seiskoja varmaan jää, mutta toi oli hyvä suoritus kyllä. Kyllä jälleen se nelonen vähän tuli, kopautti tuota seiskakeilaa, mutta ei riittävästi ja näin 1,5 kiloinen keila jäi pystyyn. Tässä ei ollut epäilyksen sijaa. Bolleby paikkaa ja on saanut tuon 9 pinnaa johtaa. Joo. Pongoliinihan menee edelleen, jos saa kaada, mutta mitkähän nyt olisi otsit tuolle oikealle puolelle sitten. En usko, että ainakaan yrittää samanlaista kuin äsken, eli ylipuolta. No ei varmasti. Kyllähän keilaajat aina hakee sitä taskua. Eli oikeakätiset 1-3 keilojen taskuun ja sitten vasenkätiset 1-2 keiloille. Ja aika lailla samalla kuin Santula. Sitten laittoi sinne ulospäin ja ei tapahdu mitään. Pallo missä ykköskeilan kokonaan. Että taitaa olla aika hankala rata suoraan sanoen. Nätisti kyllä pistää palloa eteenpäin aika oikeaoppisesti, mutta aivan liian ulos niin sanotusti. Ja
Ja nämäkin voi olla niitä, silloinhan ne radan topografiat mitattiin toukokuun lopussa ja meillä on ollut kuitenkin pitkä syksy tuossa ja ollaan jo tammikuussa, niin ne on voinut taas, että tohon on tullut tuosta radasta tosi vaikea oikeakätiselle. Meillä ei ole tietoa siitä, kun ei ole nyt mittaustulosta, mutta heittojen perusteellahan toi on ihan kuin olisi eri keli kuin tuossa vasemmalla radalla. No, paikka kuitenkin onnistuu No joo, toi huomattavasti suoremmalla heitolla. Niin, ja toi nyt on helppo. Mutta 11 on eroa ja tämän oikean radan takia niin Bollebyyllä näyttää kyllä tilanne aika hyvältä. Joo, hänen ei tarvitse sitä oikeaa puolta käyttää tästäkään radasta. Niin eihän niin kuin Jesperillä eikä Kimillä ollut mitään ongelmia tällä 3-1. Mutta nyt siinä on heittänyt oikeakätiset 7 avausheittoa ja 1 taskuun. No, siellä näytti ylärivillä tässä sivukatsomossa niin Walter Alessandro Santu selvittelevää jotain. Hän on tuo punatakkisen Ari Tiaisen vieressä siellä jotain. Se oli huono heitto, meni tosi tiukka linja ja silti pysyi vielä tossa, että meinasi tulla kaato. 4 jäi vaan. Sillä radalla on kyllä selvästi taas sitten oikeakätisille paljon virhemarginaalia. Jos Pongolini ei tästä nyt kaatojonoihin pääse, niin kyllä Bolleby menee tästä keikkuen sitten seurakoveriaan vastaan tuolla finaaliin. Ja vaikeahan peräkkäiskaatojaan tehdä, jos toisella ei tule. Joo, sen koki karvaasti Santtu Tahvanainen, joka tässä edellisessä välierässä kärsi tappion. Ei ollut kuin 10 pistettä, mutta se nyt on riittävä. Niin, se, että jos olisikin ollut tilanne toistepäin, että Santun kymppiruutu olisi ollut vasemmalla radalla ja 2 kaatoa riittää voittoon, niin olisi voinut sanoa, että tulee. Joo, ja sitten taas se, että se on tuolla oikealla, no tuskinpa tulee ja no ei tullut. Aika hyvässä vaiheessa kyllä ennustit sen, että Santulle tulee olemaan vaikeaa, koska se lopetusrata oli se 10. Tai siis 3-1. Se on huono heitto. Tulos oli kyllä hyvä tosta heitosta. Paksu kuin mikä. Joo, ihan missäs monta rimaa oikealle. Ja noista osumista voi ihan hyvin jäädä 4-6. No nyt jäi vaan helppo 4-keilan paikko. No, ja just yhdessä sarjassa noilla on iso merkitys noilla tuurijutuilla, että miten se käy. Tällaista isoa palloa ei ole niinkään helppo heittää juuri sille rimalle. Varsinkin sitten nyt Bolleby kyllä antaa siimaa. Nyt pelihän on itse asiassa tasan ja toi on yksi helpoimmista niin kuin keiloista. Vasurille 4 ja oikeakätisille 6. Että se, että miksi se meni ohi, no siksi kun hän heitti ohi siitä keilasta, mutta oli ehkä vähän jo miettii jotain seuraavaa juttua ja tiedä häntä, mutta nyt peli onkin tasan. Ensimmäinen kunnolla tyhjä näihin finaalipeleihin. No se oli hieno. Se oli hieno. Todella hyvä heitto. Hyvin kamera tallensi tuon otteen, minkä tässä tapauksessa Kim Bolleby tuosta pallosta ottaa. Eli tuo pikkusormi on kovinkin kiinni tuossa nimettömässä. Ja sitten nimetön ja keskisormi reijissä ja sitten tuo etusormi levitettynä varsin leveällä. Ja just toi, kun hän pyrkii pitämään käden loppuun asti tuolla takana, niin silloin just laittamalla ton pikkurillin kiinni siihen nimettömään, niin se pysyy helpommin. Ja sitten jos taas haluaisi enemmän päästä sivulle irrotusvaiheessa, niin pikkurilliä levittää niin paljon kuin mahdollista. No. Ja sitten Pongolini. Ei mene taskuun. Tuommoinen ihme klippi sieltä ylipuolelta. Toinen ylipuoli tuli siinä jo. Toi ihan hirveä toi rata suoraan sanoen. Kyllä, mutta ja aika kova kaveri se olisi, joka tässä nyt yhtäkkiä menisikin heittämään jostain 2-3 välistä kovaa suoraan pesään.
ei ihan ehkä onnistu lennosta TV-peleissä. Eli tarkoitat nimenomaan näitä nuolimerkkejä. Merkkejä, joo, oikealta puolelta oikeakätisen. Niin siitä olisi semmoinen mahdollisuus, mitä mä kattelin tänään, tai jopa lähempää kakkosmerkkiä suoraan, mistä Joonas Jähi ja Dominic Barrett heitteli. Mutta se muutos tässä vaiheessa ja Pongolin tapa vielä heittää, niin ei se ole mun mielestä edes mahdollinen. Pongoliini ei levitä läheskään niin paljon näitä sormiaan kuin kollegui. No taas tommonen vähän väsähtänyt kymppi, mutta tasku on niinku tuolla radalla tosi helppo. Tämä on nyt huomattavasti heikompi tasosta keilaamista kuin se ensimmäinen veleerä Svenssonin ja Tahvanaisen kesken. No joo, tietysti toi 4 ohi, niin se oli tosi huono ja ei nyt noi Pongoliini heitot niinku pari tuommoista kevyttä kymppiä tossa ja sitten se oikean puolen minne sattuu, niin ei se nyt kovin hyvää tietysti ole ollut. Mutta se saa se rata näyttämään ne heitot niin huonoilta, kun se on niin vaikea. Kuitenkin tämä italialainen heitti tänään 300 sen. Että Joo, ja siinä taas katseltiin, se oli siinä round robin vaiheessa. Kaikki oli niin syvällä taskussa kuin vaan voi olla, että siinä ei mitään säkää tarvittu. Ja edelleen peli tasan. Ratakohtaiset erot, ne ovat olleet yksi teema. Kaikissa halleissa on aina. Joo. Mutta jotenkin se erityisen paljon kuvastui täällä, kun saattoi heittää 250 ja ylikin ja sitten seuraavaa, kun on siirretty muutama ratapari, niin on ollut 100 pistettä huono. On, siihen vaikuttaa se 10 minuutin harjoittelu, että miten se heitetään, niin se lähtee ohjaamaan sen radan muutosta. Ja taas Kimi missasi oikealle ja ihan samanlainen, mistä viimeksi kävi Säkälä ja pelkkä 4, niin nyt jäi suoraan sanoen ansaitusti se reikä. Joo, nyt hän pelaa tosiaan Pongoliinin pussiin kunnolla. Joo, nyt se meni jo 12 pistettä Pongoliini johtoon. Mutta edelleen kymppiruutu Pongoliinilla oikealla ja ei kyllä tiedä yhtään kumpi voittaa vielä. No, kyllä tässä nyt kuitenkin niin sanotussa parituloksessa vielä kiinni ollaan. Se olisi muuten kyllä, jos Kimi voittaisi sitä, niin aika kova homma voittaa AIK ja Ballmaster peräkkäisenä viikonloppuun. Onhan se jo nyt hienosti, että on päässyt tänne. Niin ja sitten kun se vielä Se oli hyvä heitto. Kuuluukin mennä tuolla niin sanotulla Messingerillä toi 8 poistosta. Niin vielä se Singaporen turnaus sieltä joulukuusta. Niin. Seuratkaapa katsojat sitten vielä Bollebyn pikkusormea, joka asettuu palloa vasten. Hän taivuttaa sen, se ei ole suorana se, vaan hän pitää sen tuollaisessa linkussa. Jonkun verran pelaajat käyttää sitä. Muista esimerkiksi oma isänikin käytti sitä. Ja sitten on monet pelaajat, jos itse laittaisin sen siihen asentoon, niin se jo sattuu se, että en mä pysty heittämään sitä. Se on mielenkiintoinen, mutta sillä tavalla yritetään vähän saada ehkä enemmän pyörintää palloa. Eli Ailo Uotila on semmoistakin käyttänyt. Kyllä, heitti silleen ja monia muita. Hänkin on muuten Ballmaster-voittaja. Se oli toinen taskuosuma tuolla radalla oikeakätisillä, mutta tuon Spekton mukaan jäi kovin vajaaksi. No sitä mä en taas osaa nyt oikein, miten se menee, mutta kyllähän toi nyt oli niinku taskussa se vaan, että se tuli niin kaukaa ja väsähti, niin samalla lailla jäi toi kevyt kymppi, mutta toinen taskuosuma oikeakätisillä. Joo. Oli vähän sellainen puhkaisu, eikö niin? No joo, se olisi pitänyt jäädä vajaammaksi tai mennä syvemmälle, että olisi tullut kaato. Tuossa oli semmoinen väliosuma, mistä ei tule. Mutta mä luulen, että kun tuo on niin hankala se oikea puoli, että siinä ei ole paljon niin kuin noilla on ollut valintavaraa siitä, että millä tavalla heitän taskuun, vai että voiko se osuisi sinne jotenkin. Ollebyllä vielä tuo oikea rata, kun on mennyt 2 keskelle ykköstä, niin mun mielestä ne on ollut vaan heittovirheitä, että ei pitäisi olla mitään syytä, miksi hän ei saisi seuraavaksi siinä hyvää heittoa. Pongoliinille paikko. Ja 11 pinnaa on hänen johto. Tähän 8. ruutuun.
Kaato olisi tärkeä, koska sitten hän säilyttää just sen, kun se pysyy 11 se ero, kun se voi mennä ihan muutamiin pisteisiin. Ja nyt hän on siis sillä hänelle paremmalla radalla, eli radalla 30. No nyt oikas kyllä tosi paljon palloa. Vaikka aika ylhäältä niin sanotusti pelataan. Niin, en tiedä sitten onko toi radan muutosta vai mitä. Mun mielestä se näytti kyllä ihan muutama metri ennen keiloja, että kyllä se taskuun osuu. Mutta tosta niin kuin huomaat, se oikas enemmän. Oliko irrotus vai kulkeutuma vai molempia? Jotenkin se pyörintä, poikittaispyörintä 1-2 lakkas ja näin lopetti tosi paljon voimakkaammin kuin aikaisemmin. Hän on pelannut tuommoista tavallaan vähän niin kuin oikaisuttanut sitä, mutta tuossa se oikein vielä normaalia enemmän. No sinne jäi tuollainen puolikas ämpäri, että kyllähän sen sieltä paikkaa. Keinailukielellähän käytetään. Eipä paikkaa. Oi. Ei muuten paikkaa. Ei. Ja nyt meni Bolleby jo 3 pinnaa johtoon. Joo, se kun on tällainen muovipallo, joka ei nouse yhtään, niin se meni ihan suoraan. Ja löi ton 2 kanssa siitä edestä pois ja 4 sinne jäi. Että nyt on 3 pinnaa häviöillä. Kimillä on yksittäinen kaato, jolloin hän ei hukkaa, vaikka tulisi mikä tahansa paikko tähän. Ja Pongoliinilla on 10 ruutu oikealle radalle. Kyllä nyt seuratkaa tätä hänen pikkusormeaan. Se on käännetty linkkuun. Ihan on tolleen joo. Linkkuu tonne alle. Ja mua sattuu jo, kun mä katson sitä. Mulla sattuu, kun vaikka ei ole palloa. Niin, kun katso vaan sitä. No ei toikaan nyt kaikkein kivoin kuvio ole tohon paikata. Vaikka se onkin tonne toiselle puolelle tuo kotireikä, että sä pääset siihen kierteellä tulemaan, mutta ei ole mukavin. Joo, se on niin keilailukielellä sanottuna kotireikä ja nimenomaan oikeakätisen kotireikä. Kyllä. Bolleby sentään heittää täältä vasemmalta. Se on iso breikki, että toi 10 ei kaatunut, koska jos se olisi kaatunut, niin se olisi jäänyt, no hän toki heitti jo 4 ohi, mutta hyvä on. Joo. Hieno paikka. Reikäpaikko. Ne on aina arvokkaita. No, tupla 8 tuolla vasemmalla radalla, missä Kimikin on kyllä ollut parempi, niin sillä hän sulkee jo Pongoliinin pois. Tässä samalla kerrottakoon se, että täällä Ballmaster-turnauksessa on semmoinen sääntö, että pallon pintaa ei saa muuttaa sarjojen aikana, siis peruskilpailussakaan, vaan pyyhkiä saa nesteellä, mutta pallon pintaa ei saa karhentaa. Mutta nyt Bollebylle erittäin tärkeä heitto. Hyvä on. Näytti, että ei osunut vitoskeilaa. No ehkä joo. Kevyempi irrotus, vai onko hänelläkin jo se rata vähän, ja hän tietysti pelaa Jesper Svenssoniin verrattuna vähän kevyemmällä irrotuksella, mutta no, kyllä se pallo osui siihen joo. Eli juuri niin kuin pitääkin, eli pallonhan pitää viedä tuo vitoskeila sieltä 1 takaa. Tuosta pallon pintamuutoksista, niin eihän se meidänkään näissä normaalikilpailuissa, se on täysin sarjojen välissä. Mutta Euroopan tourin erikoissääntö on se, että missään vaiheessa pelin aikana ei saa tehdä mitään pallon pinnalle. Ainoastaan puhdistaa hyväksytyillä nesteillä. Joo. Ja jälleen näkyy selvästi tuo pikkusormen taivutus. Noin. Ja sitten 8 pois ja Kim on finaalissa. Ja tämä perustuu aivan matematiikkaan, vaikka Pongoliinilla onkin tuo 10 ruutu pelaamatta. Nyt on aika hyvät prosentit kyllä Bollebylle, että menee 8, koska hänelläkin itse asiassa selvästi on ollut tuo vasen rata parempi. Kaikki on mennyt taskuun. Niin taskuun kun heität, niin 8 menee varmasti. Sinne se meni. 9 lähti ja Bolleby finaaliin. Mitenkäs se meni? Bolleby voitti sen A-lohkon ja Svensson oli toinen. Niin tällöin varmaan Bolleby saa valita
aloitusradat ja siten määrittää sitten ja uskoisin, että hän haluaa kymppiruudun tietysti vasemmalle. Tässä tehdään kuitenkin tuo hoitohan tässä tehdään. Ei kai tule, ei tule mun mielestä. Sen takia ne kaikki 4 harjoitteli silloin alkuun. Ja nyt kun Svensson tulee, hän saa 2+2 harjoittelua. Okei, jos se tehdään, se on sitten uusi sääntö. Ei ole ennen tehty. Joo, kyllä mun mielestä se jossain... ja sitten Pongoliini. No se merkitykset. Se oli ihan sama. Ihan sama. Eli seurakaverukset Jesper Svensson ja Kim Bolleby Göteborgista tulevat kohtaamaan itsensä tai toisensa tämänvuotisessa Ballmaster-turnauksen finaalissa. Veikkaisin, että 204-172 ei tule, koska ei kukaan ole vielä menossa radanhoitokonetta laittamaan tonne. Mutta siinä kyllä lukee tuossa ja se, munkin mielestä se olisi urheilullisesti ihan ok. Katsotaan miten käy. Jesper Svensson kyllä kantaa jo pallojaan sinne. Ja tässä sitten näitä ratkaisuheittoja tästä toisesta välierästä. Tässä hieno kuva nykyaikaisista keilapalloista. Siinä oli ykköspalloa ja sitten sinistä muovipalloa. Tässähän on vaan oikeastaan, eikö Pasi niin, sä tunnet tämän yrittäjänä sen tämän pallokuvion, että onko tässä vaan taivas rajana, minkälaisen värityksen palloon laitat? No värityksessä varmaan joo, että sitten painolaattojen puolesta on erilaisia numeroarvoja, ylä- ja alarajat ja sitten pallon pinnan kovuudessakin on alaraja ainakin, en tiedä onko ylärajaa, koska siitä ei ole mitään hyötyä. Joo, siinä on todella hyvän näköistä kattausta, minkälaista palloa. Ja tässä oikealla nyt näyttäisi olevan sitten se yksittäinen uretaanipallo. Tässä meillä on sopivasti aikaa, kun miehet harjoittelee. Kerro hiukan tästä uretaanipallon erosta tuommoiseen reaktiivipalloon, kun ne on nyt siinä vierekkäin kuvassa. Uretaanipallo, niitähän oli, ne tuli varmaan 80-luvun alussa tai jossain, ehkä 70-luvun lopussa, en tosta ihan varma, mutta ne ei ime ollenkaan öljyä, ne silloin aikanaan teki vähän tasaisemman liikkeet. En tiedä mitä Purplehammeri on, mutta koukkaa tosi hienosti. Mutta just se, että se pallo ei ime öljyä, jolloin se kaikkihan jää siihen pinnalle ja se siirtää sitä tuossa radalla paljon enemmän. Ja radanhoito-olosuhteen muutos on usein paljon nopeampi. Kun taas sitten reaktiivipallon idea on vähän, että se pystyy koukkaamaan niin paljon, niin osan sen öljyn, mitä se pyörii, niin pitää mennä sinne pallon sisään, jolloin se pystyy kääntymään enemmän. Ja kovin suosituksihan nämä uudet
niin kuin mainitsit jo nimen Purple Hammer, niin ne on tullut aika suosituksi. On. Nämä Jopa kaksikätiset. veteraaneissa. No joo, ja kaksikätiset tai yleensä ketkä heittää suurella pyörinnällä, niin se uretaanipallo tasoittaa sitä heittoa hirveästi, eli vauhdin ja irrotuksien muutoksia, niin ne ei näy niin dramaattisesti kuin jos heittäisi reaktiivipallolla, kun ne menee minne sattuu. Ja esimerkiksi Jesper Svenssonin, niin en mä kyllä oikeastaan ikinä näe hänen heittävän reaktiivilla, ja hänen pyörintämäärä, kun on ihan mieletön, niin ne pienetkin virheethän näkyy siinä, että pallot menis mihin sattuu. Plus sitten eihän Jesperillä ole mikään ongelma saada keiloja lähtemään osumista. Ja siinä taas Parker Bowen poikansa kanssa tai kuvissa. Ja siinä vasemmalla puolella Timo Palermaa meille viestitti, että hän on näitä Brunsvikin pallotehtaan miehiä, jotka Okei, no niin, no Ilmakos, kun se on tavallaan vähän eri merkkiä, mitä itse työn puolesta niin kuin tiedän, niin en tunnistanut. Mutta hän on kilpailevan merkin miehiä. Joo, ja ihan luonnoista, että hän on täällä, koska Brunswickhan on tämän Ballmaster Openin sponsori ollut jo pitkään, ja virallinen nimihän on Brunswick Ballmaster Open. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että koska Kim hän sai mun mielestä valita, koska hän oli lohkon ykkönen, niin menikö se niin, että hän saisi 10 tonne vasemmalle radalle vai miten? Ja niille katsojille... No niin se menee. Joo. Koska nyt kun Jesper aloittaa vasemmaan, niin Kim hän heittää ykkösruudun oikeaan. Kyllä. Ja niille katsojille kertokoon, jotka vasta nyt kenties tulevat lähetykseen mukaan, se, että nämä keilaajat, jotka ovat finaaliin selviytyneet välierien kautta, niin tämä vihreäpaitainen Jesper Svensson välierässä kukisti Santtu Tahvanaisen ja sitten Kim Bolleby, Jesper Svenssonin seurakaveri sieltä Göteborgista. Hän voitti hetki sitten hallitsevan Ballmaster-voittajan Nicola Bongolinin. Ja sitä ennen oli pelattu sellainen 7 sarjan round robin kierros, jokaista vastaan 2 lohkossa, ja siellä oli peräti 8 suomalaista mukana, mutta ainoastaan Santtu Tahvanainen selvisi tähän niin sanottuun TV-finaaliin. Näytti, että Jesper heitti vähän keskempää rataa kuin siinä ensimmäisessä ottelussa, 2-3 rimaa enemmän oikealta. Että onko sen verran radat muuttunut sitten? No se oli hyvä heitto, koska ei Kimillekään toi ollut todellakaan mikään mieluisa ja jäi sopivasti vähän vajaaksi, niin siitä ei se 7 voinut jäädä. Ja tuossa spektokuvassa näette tuommoisen aika pitkän kaaren tuo Bollebyn pallo tekee. No joo, hän pelaa sitä niin takaa, että vaikka se on varmasti reaktiivi, joka voisi teoriassa olla vähän kulmikkaampi kuin tuo uretaani, mutta molemmat pelaa hyvin kaarevalla liikkeellä, erityyppisillä palloilla, mutta saman tyylistä kaarevaa liikettä. Ja sinne Bolleby taas tuon pikkurillin kääntää palloa vasten. Ja tästä yhdestä sarjasta tämä hommeli on kiinni, mutta nyt sinne jää kyllä inhottava reikä. 1, 5, 7. 3, 7, 9 eli vajaa. Se onkin täällä reunassa. Vajaa, mä katsoin ihan väärästä kulmasta. Onko rata muuttunut? Pystyykö Jesper esimerkiksi jo niillä 2 harjoitusheitolla siinä vasemmalla radalla, ja Kimhän ei saanut harjoitella niin kuin huomattiin, niin vaikuttamaan siihen, ja sitten hän heitti ylempää, ja nyt Kimin pallo meni vähän pitemmälle ja jäi tuommoinen mahdottoman, tai ei käytännössä pysty paikkaamaan kuin hirmutuurilla, eikä hän sitä mitenkään yritäkään. Just vaan jotenkin pompata tuolla, mutta ei mitään, Jeppe 12 pinnan johtoon jo. Ja selvästi meni pieleen, tai niin kuin liuku pitemmälle se heitto. En mä niin kuin nähnyt niin suurta heittovirhettä, mutta ei vaan pallo reagoinut enää siinä kriittisessä kohdassa ja puski läpi. Jesper Svensson siis on kertaalleen voittanut tämän turnauksen 2013, jolloin hän oli vasta 17-vuotias ja on edelleen tämän turnauksen nuorin voittaja. Pasi Uotila kärsi silloin niukan tappion. Hyvä vajaa osuma. Joskus olisi voinut jäädä jotain, mutta taskuun meni, ja tämän alun 2 ruudun jälkeen niin ero toki on vasta 22, mutta mitä on nähty, niin aika isot on prosentit, että Jesper tämän harjaa. Jos Jesper Svensson voittaa tämän
kolmekertaisen Ballmaster-turnauksen, niin hänestä tulee Kimmo Lehtosen lisäksi toinen pelaaja, joka on voittanut 2 kertaa. 3 kertaa hän tämän turnauksen on voittanut tässä vieressä istuva Pasi Uotila sekä Simo Vähäkorpela ja Lasse Lintilä. Mika Koivuniemellä näitä voittoja on 4. Vähäkorpela pitää sitä ennätystä, että hän on ainut pelaaja, joka on voittanut peräkkäisinä vuosina. Kyllä. Silloin aika monta vuotta sitten, vuosina 80-luvun alussa. 83, No niin, 84. taas lähti. Ja selvästi näkee, että Jesper kyllä luottaa tekemiseensä, että hän osuu taskuun. Ja sitten siinä on kyllä niin mieletön se pyörinnän määrä, niin vaikka uretaanillakin heitetään, niin tosi mahtavastihan toi 4 vei 7 tuolta seinän kautta. Jesper Svenssonkin joutui muutaman niin sanotusti lapun heittämään ennen kuin paikka loppukilpailuun selvisi. Olisiko se ollut toinen? Joo, niin varmaan. Ei tainnut olla enempää. Joo, mutta ei ole sitten mitenkään keikkunut näissä seuraavissa erissä, mitä on pelattanut kärkipäässä, mutta tämän päivän aikana hän on hilautunut pikkuhiljaa. Ollut koko ajan siinä selkeästi niin kuin ylöspäin mukana ja pikkuhiljaa, ja kun se rutiini ja taitotaso on niin korkealla, niin ei se ole mikään yllätys. Nyt Kim heitti kyllä hyvä heiton ja keilat liikkui niin kuin kuulukin, mutta eipä siinä paljon enää ole varaa antaa niin kuin siimaa Jesperille. 32 on kuitenkin ero jo. Saattaa olla, että tuo 1 tyhjäkin riittää. No kuvitellaan nyt vaikka, että tässä, ja varmasti on vaikea mennä nyt heittää 30-selle, kun äsken tuli se 3-7 reikä. Jos ei tule kaatoa, niin seuraavan kerran kun hän pääsee radalle, niin ero voi olla jo 50. Tuo Bollebyn habitus vaikuttaa siltä, että hän olisi vähän jopa nuorempi, mutta hän on muutaman vuoden Jesper Svenssonia vanhempi. Sopiva vajaa, mutta siinäkin oli nähtävissä, että se pallo vähän missaa jo sitä breikkiä, mikä edeltävässä sarjassa toimi hyvin. Sen verran kiipesi ja tuli just tommoseen osumaan, mistä itse asiassa aika usein tuleekin kaato, mutta se on niin kintaalla, että jäisi uudestaan se joku 3-7 siitä. Bolleby muuten asuu vain 200 metrin päästä tuosta Partilen hallista, missä hän harjoittelee. Ja niin, tai sitten siellä Bergamonissa. Se oliko Oskukin asu lähellä? Joo, kyllä, joo. Sekä Jesper Svensson, okay. Kun kaikki edustavat samaa seuraa. Eli tässä käydään myös Bergamon seuran mestaruusottelu. Aika kovalla panoksella, kun voittaja ottaa 10 tonnin. Ei vielä. Ei riitä tuo vähän oikasi ehkä vähän enemmän toi heitto nyt. Ja sitten jäi tuommoinen kevyehkö 7, mutta niin kuin sanoin äsken, niin siinä on kuitenkin niin paljon sitä pyörintää, että se aina saa keilat liikkeelle ja sieltähän se Messengeri tuli, niin ei vaan nyt tällä kertaa ihan sopivaan kohtaan osunut. Mutta ei siinä jäämiehen ilme paljon, joka on värähtänyt, vaikka 1 kerta sinne jäi. Joo, ehkä Jesperilläkin on joskus myös jäänyt 7, ettei se niin yllättävä ollut. Kyllä. No, mutta pelin kannalta kiva, että tavallaan jäi ja Kim sai äsken sen, niin se ei vielä ratkennut. Eikö se EM-kisoissa oli se joku peli, kun oli pari vai mikä trio-peli, kun puolessa välissä oli jo homma selvä, niin se oli vähän tylsä TV-lähetys ja tylsä myös tietysti katsojien kannalta. Joo, se oli se välieräkamppailu, joo. Finaalihan oli vähän pisteinen. Joo. Ja tasoja jalhaiseksi. No se oli tosi hyvä irrotus ja sen näkikin siitä, että se pallo kääntyi tosi vahvasti. Ehkä oli jo vähän turhan paksu, ettei siinä olisi montaa milliä tarvinnut enemmän oikealla, niin olisi jäänyt jo 6, mutta heittona se oli niin kuin tosi hyvä. Aika vahvasti lyö tuohon ykköskeilaan, mutta ja just semmoista oikaisevaa efektiä, mitä edeltävässä heitossa oikeamman puolen radalla oli, niin tossa ei todellakaan ollut, se jyräs loppuun asti. Ja sitten tähän vastaa Kim Bolleby tällä vähän vaikeammalla radalla. No kyllä taskuun menee. Ja hienosti keilat lähtee. No ei joku 11 enää ero. Olet sä aika mestari. Hyvä, että pallo ehti rataa pudota, kun sanot, että taskuun menee. Joo, nyt jännästi muuten kääntynyt. 2 viimeistä on tällä oikeanpuolimaisella ollut just semmoisia. Ja sitten yhtäkkiä se, mikä oli edeltävässä pelissä, vasen rata hallussa,
ainoa mitä tapahtui, niin Jesper heitti 2 harjoitusheittoa sinne. Mutta toi tavallaan kuvastaa sitä, miten nopeasti tänä päivänä toi rataolosuhde muuttuu. Ja jos vaikka yksinäänkin pääst heittämään yhden sarjan samaan radalla, niin saattaa helposti olla yli merkin verran, mitä pitää siirtyä, vaikka vaan itse heität. Ja nyt sitten mennään taas radalle 30. No se menee tuohon sopivan vajaaseen ja tuosta ne lähtee. Vähän siinä kuilun partaalla niin kuin eletään, että pieni moka, niin se voi mennä vajaaksi, mutta tuossa ei ole montaa heittoa jäljellä, niin ei siinä kauhean isoja juttuja voi tehdä. Ainoa mitä kannattaa tehdä, niin heittää hirmu hyvä heitto. Kun mainitsin hetki sitten, että kaikkiaan 8 suomalaispelaajaa oli mukana tuossa round robin vaiheessa ja heistä vain Santtu Tahvanainen selvisi tänne niin sanottuihin TV-finaaliin, niin pitää erityisesti mainita vasta 20-vuotias Leevi Saikkala, joka oli aika lähellä jopa sieltä A-lohkosta Bollebyn ja Svenssonin takaa nousta ihan tähän vaiheeseen asti. Taisi olla lohko vitonen. Joo, mutta erittäin rohkea hyvää peliä nuorelta GB-läiseltä. Taas nyt tuolla radalla, missä Jesperillä se edeltävä oli vähän semmoinen turha oikaiseva ja lätsni, pallo jatko kyllä niin kuin nousua loppuun saakka. Että en tiedä, tehosti kovaa vähän irrotusta, mutta ei tullut todellakaan sitä oikaisua taaskaan. Hidastuksesta nähdään hienosti, miten tuo pallo edetessään patterin sisällä, miten se sotkee näitä keiloja ja sitä kautta tämmöisiä upeita kaatoja syntyy. No 11 pinnaa on nyt Jesperin johto ja meillä on kuitenkin ihan jännä peli käsillä, mikä oli ihan hauskaa, että toi Kimi sai ton pelin kulkemaan. Hänellä siis tuo 4 kaadon jono siinä, kun Svenssonilla on paikon jälkeen tupla. Se oli vähän suorempi linja, mutta taas siinä saattoi olla vähän enemmän vauhtia ja kaikkea, niin nyt se meni niin kuin taas semmoiseen osumakohtaan, mistä ei voi jäädä mitään. Että. No. Ja huomio edelleenkin siitä, että varsin pitkällä loivalla kaarella nämä pelaajat palloa eteenpäin vie. Ja kyllä tuo Jesperin tekeminen on sen näköistä, että en usko, että siinä nyt mitään katastrofeja loppu 3 ruutuunkaan käy, että Kimin on pakko kyllä pitää jalka kaasulla ja tehdä 2 kaatoa tässä. Niin hänellä on Svenssonilla vain 1. Kevyt oli irrotus ja sen seurauksena 6-10 olisi voinut jäädä vaikka mitä, mutta. Joo. Eli Svenssonilla vain 1 paikko. Kyllä. Ja jos tekee kaikki loput kaatoja, niin 279 on mahdollinen. Kyllä, ja nyt kun Kimillä katkesi toi jono, se on 23 pinnaa, on ero. Ja eikä ruutuja enää kuin 3 jäljellä. Ja miten vakuuttavaa on Jesperin tekeminen ollut, niin ehkä nyt taas voidaan sanoa, että Bollebyn prosentit kyllä laski aika huomattavasti ton ruudun seurauksena. Ihan pakkokaato tää. Kuten tuosta pöytäkirjasta nähdään, siellä on se 1 tyhjä ja sitten toi paikko 7 ruudussa. No nyt sai tuolla vasemmalla radalla. En tiedä tekikö jotain muutosta, oliko parempi irrotus vai mikä, mutta nyt sai pallon hidastumaan aikaisemmin ja koukkaamaan hyvin sinne taskuun. Se vaan, että oliko liian myöhäistä, koska tässä jos Jeppe heittää 2 kaatoa, niin se alkaa olla kyllä. On vielä teoria, että sitten viimeisen ruudun tyhjä, jos Kim heittäisi loput, mutta alkaa olla aika lailla ratkaisupaikka, jos Jesper tekee. Ilmekkään ei kasvoilla värähdä, kun Jesper Svensson lähtee liikkeelle. Meni! Oli vähän suora, eikä tosiaan jatkanut samalla lailla, mutta no, en mä nyt tiedä voiko sitä säkäkaadoksi sanoa, mutta
Olisi voinut myös jäädä kyllä. Neloskeila kurkkaa tuolta rännistä. Ja vielä tänne päin. Joo, se tulee vielä niin sanotusti syliin tuo keila. Hauskoja, erittäin hauskoja keilan kaatumisia. Tässä on muutama tosiaan tässäkin finaalissa nähty. Nämähän on yhtä jäyhiä kuin snooker-pelaajat, jotka ei anna kyllä tunteidensa juuri näkyä tuolla istuessaan. Niin odottaessaan omaa vuoroaan. Siinä lajissa ei taida oikein kuulu etikettiinkään semmoinen kauhean riehuminen, mutta jenkkitourilla taas ne oikein kehottaa varmaan pelaajia tuulettamaan. No niin, se oli kyllä niin huikea heitto toi. Siinä ei ollut mitään vikaa. Ja 43, melkein sanoisin jo, että käy Jesper hakee pokaali. Toki jos Kim heittää loput, niin silloin ei kestä tyhjää. Mutta se tarkoittaa, että Kimin pitää nyt saada 3 kaatoa ja mieluummin sillä ylimääräiselläkin vähintään 9. Ja näin on sittenkin Bolleby jo 9 ruudussa. Se oli hyvä. Joo, erittäin. Piti vielä teoria olemassa. Ja no jo itse asiassa henkisesti tommonen, että jos nyt kuvitellaan, että Kim heittäisi niin kuin tuon 10 ruudun umpeen ja Jesperiltä vaaditaan ehjää voittoon. No 9 viivalla tulisi tasapeli, mutta ehjää voittoon, niin sen ehjän tekeminen vaihtoehtoisesti taas siihen, että sun pitää tehdä kaato, niin se voi olla henkisesti vaikeampaa. Näin Bolleby 10 ruudussa jo. No, se on ihan sama, jäikö molemmat. Yksikin olisi riittänyt jää, niin Jesper Svensson voittanut. Nähtiinhän se tässäkin finaalissa se keilaajan kauhureikä, joka on 70, lähes mahdoton paikattava. Toki niitäkin on paikattu, mutta aika harvoin. Ja varsinkin vielä tämä talissa tämä pystytin malli, niin kun toi takamatto ei ole sieltä alhaalta kiinni, niin ne keilat kuoleentuu sinne niin kuin kuuluukin, niin näissä on vielä vaikeampi paikata kuin sitten erimerkkisillä pystyttimillä. Näin Jesper Svensson voittaa uransa toisen Ballmaster-turnauksen. Edellisestä kyllä on se yli 10 vuotta aikaa, 2013. Svensson voitti sen ja voittaa nyt myös 10 000 euroa. Kim Bollebylle 6 000 euroa ja sitten 4 tonnia kuittaavat Nicola Pongolini ja Santtu Tahvanainen. Ja sitten nuo seuraavat ovat 2500 euron sekkejä ja siitä sitten alaspäin. Eli kaikki finaaliin selviytyneet palkitaan, eli 48kin kuittaa 500 euroa, että sullekin tulee ihan mukava raha tuolta. Sähän selvisit jo tälle toiselle päivälle sai siitä nyt 600 euroa. No niin, se oli hyvä. Hyvä, mutta varmasti ehkä onnellisin mies tällä hetkellä täällä Talin keilahallissa on Jesper Svensson, joka voittaa Ballmaster-turnauksen, joka on järjestyksessä 53. Ja tosiaan, jos voitti 17-vuotiaana, niin voittaa sitten myös 27-vuotiaana. No näin on. Ja tämä Bergamonin mestaruusottelu päättyy sitten tosiaan Svenssonin voittoon ja Bolleby taipui kakkoseksi. Saa sieltä onnittelut Parker Boone kolmoselta, jolla nyt näitä voittoja on vain 1 täältä. Mutta ei ohittanut vielä Pasi sinua, kun sulla on niitä 3 voittoa. No voi olla, että ohittaa, koska mä en ainakaan voita enää. Mutta toi Bolleby itse asiassa heitti tämän loppuottelusarjan aika hyvin. Se, että se vasen rata meni 3-7, mutta keräsi siitä itsensä ja pelasi hyvän sarjan, kun tulihan siitä silti 210, mutta se vika oli se 70. Olisi voinut tulla vaikka mikä sarja. Jesper vaan oli tänään niin hyvä. Joo. Tai tässä sarjassa ainakin. No ja tietysti on se tänäänkin varmaan ollut hyvä, kun se voitti. Mutta Keilailuliiton entinen toiminnanjohtaja Pekka Korpi, joka sai ilmeisesti onnitella silloin 10 vuotta sittenkin
Jesper Svenssonia, niin sai myös nyt hetkisen kuluttua näiden hienojen heittojen myötä voittajahaastatteluun. Svensson, congratulations, you win here. Last time you win 10 years ago. What do you remember about that? I remember that it was one of the hardest tournaments to win, so to be able to do it again 10 years later feels amazing. I've been bowling pretty well in this bowling center before, so it feels very good to finally be able to win again. Today, am I wrong if I tell you that you have a pretty good vibes today? Yeah, I mean, I've just been trying to stay in the moment and bowl good, and you need a little bit of luck. Like I had in this last match, I had a late trip on the 7-pin, but you need those type of breaks to go your way to be able to win, because there's so many good bowlers here. So yeah, I'm just super happy and humbled that it was my turn today. Your total points 267 on the final. Are you happy about it? Yeah, of course. I know that 267 is a very hard score to beat, and Kim bowled very well, and he has been bowling fantastic the last few weeks too. So I knew it was going to be a very tough match, and he was a little bit unfortunate with that 7-10 in the 10th frame. But yeah, I mean, I just bowled a good game and tried my best. How much this tournament win gives you the rest of the year? I mean, it's amazing. It's one of the most, the hardest tournaments in Europe, one of the biggest and one of the most prestigious. It's been around for so many years and always a great playing field. So, it's big, and it's a big boost for me, confidence-wise, to know that I can beat anybody now. And now I'm just ready to go to the US and bowl on the professional tour. Okay, thank you very much. Thank you. Niin, jos tuosta Jesperiä vähän suomennetaan, niin oli tietysti tyytyväinen. Heitti 267 ja kehu Kimiä, että on kova vastus, se on ollut hyvä viime aikoina. Totesi, että oli vähän huono tuuri Kimillä, kun jäi se 70, mutta sillä nyt ei ollut väliä, jäikö 2 tai 1, koska se olisi jo ratkaissut peli. Että Jesperin esitys oli hyvä. Niin, ja se vielä, että kyllä se oli hänelle melkoinen yllätys se ensimmäinen voitto. No ehkä, en tiedä. 17-vuotiaana. Mutta nyt palkintojen jakoon tässä voittajakaksikko. Mutta ensin nuo nelosijat, jotka ensin Nicola Pongolini, 4 tonnin sekki, ja sitten hänen viereensä sieltä tulee tässä Pongolini, ja sitten hänen viereensä Santtu Tahvanainen parhaana suomalaisena tässä tämänkertaisessa turnauksessa. Hänellekin tuo 4 000 euron. Se on varmasti hyvää matkarahaa sinne Yhdysvaltoihin. Se on hyvää rahaa, tekee sillä mitä tahansa, kun se on 4 tonnia. Joo. Ja sitten kakkonen tänä vuonna Kim Bolleby, Ruotsi, ja Göteborg. Hänelle 6 000 euroa. Ja voittaja. The winner of the Brunswick Bowmaster Open 2023, Jesper Svensson, Sweden. Jesper Svensson, Ruotsi, ja Göteborg 27-vuotiaalle Icemanille
uran toinen Ballmaster-voitto ja nyt voittosekki ja komea pokaali, peräti 10 000 euroa. Ja näin tässä iloinen voittajajoukko, vaikka tietysti se välierätappio aina hiukan kirpaseekin, mutta kyllähän tollainen rahasumma kuitenkin tästä uurastuksesta on ihan hyvä. Niin, hyvä päiväpalkka. Varmaan siinä jonkun verran niin kuin sitten jossain vaiheessa, että hitsi kun heitti sinne tai teki tätä, ettei voittanut, kun tänne asti on päässyt, niin silloin saat aina 2 sarjan päässä niin kuin tuosta viiristä seinälle, mutta tosiaan Jesperi heitti loppuottelun niin hyvin, että en mä usko, että Kim on kauhean pahoillaan. Ja muutama sana tästä finaalitapahtumasta, Pasi Uotila. No tänään oli just kiva, niin kuin todettiin jo, että oli ihmisiä enemmän kuin kesän EM-kisoissa. Tietysti ajankohta oli vähän huono, kun se oli kesäkuussa, niin oli vähän vähemmän yleisöä, mutta ainakin me ollaan tosi tässä selostuskopin puolella, mutta ihan hyvä fiilis näyttäisi olevan tuolla hallin puolella. Ja kiva tapahtumahan tämä oli. Näin. Kiitoksia Pasi Uotila kommenteista. Kiitoksia katsojat seurasta. Ballmaster-turnaus on tällä erää käyty. Seuraava hieno turnaus täällä Talissa nähdään sitten elokuun puolessa välissä. Eli oikein leppoisaa sunnuntailla jatkoa teille kaikille katsojille ja keilailuterveisiin.